Oh, Nuuska. Huomenta. Huomenta, Nuuska Muikkunen. Huomenta. Hei, Muumipeikkoja. Me saamme paljon nuuskaa. Minä vien teidät hyvälle apajalle. Nisku. Minä rakastan sinua. H2, C2, H5, OH. Näin se menee. Niiskuneiti. On näin yksinkertainen. Minun keksimäni liimankaava. Eikä se ole mitään tavallista liimaa. Se liimaa näistä ihan mitään vain. Kuule, minä lähden ulos Muumipeikon ja muiden kanssa. OH. Huomenta, huomenta. Huomenta! No siinähän te olette. Aivan varmasti. Minä tahdon olematonta kalaa. On minkki. Vaikka vanha kenkäräjä tai oikein mahtava Muikkunen. Hei, minulla syö. Oi Juku. Se onkin iso kaka. Päästä se karkuun! Muumipeikko saikin onkeensa oikean vaarin. Me saimme vain yhden kakan. Mutta siitä riittää syömistä kaikille. Juu! Nipsun pohjatalaukku tulee kerrankin täyteen. Muumipeikka. Leväkimppu. Hei hei. Hei. Hei Nisku! Mikä nyt on hätänä? Lopeta heti tämä äklöttävä kärryttäminen. Ei käy. Kenee? Pilaa minun sotkuani. Oho. Oh, Ja tuo kuoli. Se sattui. minä rakastan sinua. Enkö minä merkitse sinulle, enkö? Liemikulta. Aisku, minä rakastan sinua. Voit olla varma, että kaikki tulevat toimeen ilman kuoliasi. Niiskuneiti. Aisku, minä rakastan sinua. Mahtoikohan hän olla tosissaan? Oho, mikä kakasaalis. Mahdammeko jaksaa syödä kokalan? Tuskin. Siksi ajattelin järjestää huomenna ikimuistoiset kakekkerit. Mainio ajatus. Minä leivon suussa sulavan pakan jälkiruuaksi. Minä olen maistanut rakkaasi. Ja silloin kun uuni tuli Kuumaksi. Juuri silloin. Siitä. myyjääköön ilman. Oh, etkö olekaan keittämässä kakaa? Minä keitän Niskulle ruokaa. Seksi, äläs nyt intoile. Tänään me järjestämme ne kakakekkerit. Työtää vaikka kuinka paljon. Nuuska. Kuulin tuoksu. Kuka on sen takana? Sinä olet laistanut aamiaista. Ajattelin, Niiskuneiti, meistä on parempi, että olet vieillä. minä saatan voitua teille taakaksi. Mamma, pst, pst. Mikä? Meidän poiketa Niiskun luona. Otan selvää, miksi Niiskuneiti on suuttunut häneen. Niiskuneiti on vieraanamme. Vai niin? Minä en leivo sen huonompaa piimaa kuin sinä. Onko asia niin? No, seksi on ollut epäonnea. Niiskuneiti pääsi kuumenemaan liiaksi viime kerralla. Kättä. Ja, mutta Niiskuneiti on niin tyhmä. Tyhmä. Olkoon menneeksi, mutta tästä en mene takuuseen. En ole eläessäni leiponut kääntää. Älä ole huolissasi, Niisku. Minä autan sinua leipomisessa. No miksei? Hyvä. Ehdotan, että aloitamme heti. Seksi. Hyppää vaikka kaivua, jos Niiskuneiti käskee. Seksi. Turha Ilman sinun apuasi en olisi selvinnyt. Ai, se on kyllä kokonaan Niiskun syytä. Hän ei välitä mistään muusta kuin kokeistaan.
Niiskuneiti on kuuma. No, kyllä se minusta näyttää ihan hyvältä. Seuraavaksi isketään taikinaa kakalla. Tyhmä. Ensin isketään kakalla. Leipominen on miesten hommaa. Miksi taikina käyttäytyy tuolla tavalla? Taikinalle ripotellaan jalu, ettei se tartu. Aivan niin. Oi, leviää hyvin. Alkaa näyttää kalkalta. Muumipappa myy niiskuja, saivat kuin saivatkin kakan syntymään. Rinen tuoksu. No, tervetuloa kakekkereihin. Kiitos kun tulitte. Hei Nipsu. Veikko, olisitko niin kiltti ja toisit tullut keittiöstä? Minä voin hakea. Tuolta isä tulee ja myy niiskua. Tule pöydälle. Minä rakastan sinua. Tule. Mitä se on? Ei mitään. Niisku. Tyhmä. Oi Niisku. Minulla on tässä sinulle pieni yllätys. Voi onko? Ei. Jokin uusi keksintö vai? Keksintö. Oi ihanaa. Joku vihjaisi, että pidät luumupikasta niin, että... Ja minä tiskasin myös... Oi kiitos Niisku. Oi minä olen niin onnellinen. Seksi. Niiskuneiti, älä lopeta. Kun niiskuneiti ja niisku olivat tehneet Seksi. pidot pääsivät alkamaan. Minä rakastan sinua.